Mulle on tässä vuosien varrella kertynyt jonkun verran kokemusta ajolaseista, eli gogleista. Ja jos rehellisiä ollaan, niin ne toimii aika huonosti maastopyöräilyssä. Suurimman osan niistä designi on suoraan motocrossi- tai laskettelupuolelta, ja homma toimii yleensä siellä paremmin sen takia, että viimaa on reilusti enemmän. Meillä taas, kun me ähistellään tuolla maastopyörällä metsässä, niin tuuletus toimii kehnommin, ja yleensä seurauksena on se, että lasit hiostaa tai huruuntuu, riippuen kelistä. Leatti lähti korjaamaan omalta osaltaan tätä kausi taikka 2 sitten, kun ne lanseeras niiden MTB-goglet, jossa sekä linssissä on reikiä, joka lisää ilmavirtaa, että ne vaihto täältä ylhäältä ja alhaalta perinteiset foamieristykset tommoseen kanaverkkoon, eli paljon harvempaan, jonka pitäisi lisätä sitä ilmankiertoa siellä lasin sisällä, joka vähentää kosteutta ja sitä kautta sekä lisää käyttömukavuutta että vähentää sitä lasien huuruun menoa. Tälle kaudelle Leatti julkaisi uudet goglet, jotka kantaa nimeä Velocity X-Flow tai Crossflow, kohan toi pitäisi sanoa. Ja ne on aika erikoisen näköiset. Jos niitä katsoo ihan suoraan edestä, niin ne näyttää vielä melko lailla normaaleilta laseilta. Kun niitä vähän kääntää, niin toteaa, että tuolta puuttuu iso osa runkoa. Toisin sanoen, kun nämä laittaa kasvoja vasten, niin täältä pääsee suoraan ilma täysin vapaasti alakautta sisään. Ja yläpuolella sama juttu, eli täällä ei ole enää lainkaan foameja. Nämä muutokset tuo nämä lasit melko lähelle semmoista puolivälin kompromissia tällaisten perinteisten maastopyöräily-aurinkolasien ja noitten laskettelu- tai motocross-gogleen välimaastoa. Näiden linssien ilmanoton lisäksi nämä mainostelee uutena näitä strappeja, jotka, mä en tiedä näkyykö se kameralle, mutta nämä on kanssa perforoitu, eli täynnä reikiä niin sanotusti. No, mitäs hitsin väliä sillä on? No sen verran, että jos sulla sattuu olemaan erityisesti näitä kevyt full faceja esimerkiksi, jossa on paljon ilmanottoaukkoja, niin strappi helposti peittää osan niistä ilmanottoaukoista, jolloin se, että strappi päästää reilusti ilmaa läpi, niin saattaa muuttaa yllättävän paljonkin sitä ilmanvaihtoa siellä sun kypärässä. Ulkona on -10 astetta pakkasta ja kaunis auringonpaiste, joten meikäläiselle tuli tarve päästä testaamaan näitä laseja tommoseen keliin, jossa yleensä melko lyhyen lenkin jälkeen lasit on joko täysin jäätyneet tai umpeen huurtuneet. Miten käy näiden Etelä-Afrikassa suunniteltujen lasien kanssa, joita ei taatusti ole valmistaja itse testannut -10 asteessa? Mennään kurkkaamaan. Hey kid, if only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always risk. Yleensä pitkät nousut on se helpoin tapa saada lasit huuruun heti paikallaolon lisäksi. Silloin hikoilu lisääntyy ja ilmanvaihto vuorostaan vähenee. Testiksi päätin polkea Malmin kartanon huipulle.
Viimeistään tuommoisen pitkän ja hikisen nousun jälkeen pysähdyttyä on tämmöisellä pakkaskelilla niin lasit paukannut aina kovasti huurteeseen. Nämä on kuitenkin edelleen täysin kirkkaat. Et jotain tässä on selvästi oivallettu. No, jos ilma vaihtuu loistavasti hikisessä nousussa, niin tarkoittaako se, että viima käy silmiin kun vauhti nousee? Lasketaanpa sama mäki alas melkein 60, niin asia selviää. Lisääntyneen ilmavirran kyllä huomaa, mutta ei se silmiin käy kovemmassakaan vauhdissa. Nyt on tunnin lenkki 10 asteen pakkasessa paineltu läpi sekä metsäpolkuja että reilun kokoinen nousu ja vauhdikas lasku. Ja täytyy sanoa, että taikuri on itsekin hiukan yllättynyt. Mä en saanut noita laseja huurtumaan kertaakaan koko lenkin aikana. Totta kai siihen auttaa se, että linssit on täysin uudet ja naarmuttomat ja klähmäämättömät, mutta silti mä väitän, että kaikki mun muut tämän hetken goglet olisi tuolla lenkillä jo osaltaan joko jäätyneet tai huurtuneet. Se, että kuinka hyvin noi lasit toimii sitten kun rapa lentää ja kesän itikat haluaa sisään sun laseihin, se jää selvitettäväksi myöhemmin, mutta tällä hetkellä mä uskallan väittää, että noi on parhaat lasit, millä ajaa metsälenkkiä talvella. Jos katsoit tänne asti, pistä vielä peukkua videolle ja me nähdään taas ensi kerralla.